Kala voiteli ja suksu voiteli ja tästä ei ole semmoinen. Naha pojan sukset kunnossa. Tää on varmaan se uusi tekniikka. Missä se hiihtäjä oikein on? Oi. Muutama minuutti vielä lähtöä aikaa. Niin monella tarvitse. Hirveä rata täällä Sotsassa, on mitalit tiukassa. Ei ole yhtä ylä- ja alamäkkiä tuo rata. Ei oo tasuripätkiä. No ei oo tasuripätkiä, ihan yhtä seinä nousua tuolla. No, en tiedä. Se oli kyllä niin kovaa kiipeilemään puissa poikasena, että niin, kyllä se enemmän et kiipeile. Se on semmoinen homma, että luota itse heis. Ja vaan niinku Mieto sanoo, että se on vaan niinku tappajan meininki. Kyllä niin se on. Mitä nää sille sukselle teet? Minä poltoin kaarasta ja pois. Kato, kun tää kun vähän saa sitä nanohiukkasia, hiiren nanohiukkasia, niin me on tutkittu, että se on paljon parempi kuin se norjalaisia seera. Ei, mutta tuohon hirveä tonne vänkyrä ja käppyrä. Ei, miten tuolla hiihtää? Kuule, minäpä kerron. Vaan mitään saisin poikki tästä. Männöks tää väärin paitirulla? No on siinä minulla huoltaja. Kato se sanoo. Kuulehan me selitän. Nyt kun tää on tämmönen rento, ei tule painepiikkiä. Se kuule pelaa. Mie sanon se pelaa. No ei, mutta kun se on hirveä tuo ilman vastustusta vänkyrässä. Eihän tuollaisella voi hiihtää. Otetaan vänkyrä pois. Mitä? Ei ahista. No ei, mutta... No miten tuolla nyt kun kanta lyhyen tai pitempi kuin tuo keulat? Eihän miten sillä nyt, kun tuossa tiedä mitenkä päin se pitäisi olla. Pitääkö se kannalla pitempi? No lyhyen. No kyllähän se yllä saa, eihän se muuten se... Vaihdetaan sitten toisin. No mutta eihän se pitoalue toimi siinä tuolla tavalla. Täällä olisi kärki nyt. Niin, mutta kun ei se pitoalue toimi nyt oikein, kun se on väärin perin se sukka siinä. Korjataan. Pannaan siihen oikein päin. Lyhennetään kannalla. Eihän tuommoisella minisuksella ihan oikeesti voi lähteä hiihtämään liikaa. Se on kato vähän keulaa kyllä. No et oo tosissaan. Eihän tuolla voi hiihtää. Kuule. Nyt pannaan tähän hommaan uusi meininki. No mikä nyt? Hiihät noin. No vähän on huono näillä kyllä kun liitossa rahat niin vähissä antavat naisten kengät. Eihän nämä on hyvä, että nämä jalkaan sopii. Kato. Varpat on ihan kippurossa täällä. Ahistaa vai? No niin, ahistaa. Korjaa. Nyt varpaat sopii ja on kuule ilma. Niin, eikö se pure tuosta keulasta niin? Eihän se luista. Kuule. No. Siihen hiihätkin sukkasin. Ajannahan koipeis tänne, niin kuule. Pannaan tervaa kuule sinne kautta päin. Nyt kun siihen juosta kipitä, mäet ylös, sauvojen kanssa, ei oo sukset kaikki. No, onks nää terveet? Kyllä on sauvat varmaan on ihan hyvä. Kyllä nämä varmaan nyt välttää. Mie tarvitaan vähän. Olisi helpompi toisiin huitoja ja sauvoja. Jos meinaa ohi mennä niin kuin huitosista. Sovittaanko, että nämä on ihan hyvä? En tiedä kyllä tästä systeemistä oikein. Siis sukkasillaan pitäisi mennä. Ja tämä kisa-asukin on rumaa, kun pariksen pelätti. Sehän norsukin nauraa minut pihalle sieltä lähtöpaikalta. Ja miten kesti, kun eihän tämä tervattu sukka luistaa sinä alamäessä mihinkään. Kuule. Anna siihen Nortin naula. Se on kyllä semmoinen homma, että meitä ei yksi purappunut tuonne Nortti, kuule paljon hätkäillä. Kuule, sinulla on kuule vaatteet, nämä on kuule soinut katto.
ne soppii toisiinsa ja minä sanon, että kun sieltä kuule kipität ne mäet ylös ja laskettiin takapuolelais ne mäet alas. Niin, mutta se kikkari liikkaa tätä. Tässä lukkoja Maplus FP4 Fluor Power. No niin. Mut tiedätkö mitä? No. Meidänkin tässä peruna jäljellä. Kun me sitä silposen sinun persauksiin. Ai saakeli, et kuule luistaa ylös. Niin. Ja otasin lopulta vaikka haaroihin, jos haluat vähän liukasta. Otamaan nyt vielä. Leenalla oli kyllä liukkaammat voitteet. Kyllä. Nyt on semmonen homma, että se punamuttunen nortti. Se kuulee vielä naamaltakin mennä punaisessa kisan jälkeen palkintopalli. Siihen hyppättiin korkeammalle korokkeen. Ja hän katteeli sen kahtoo paha merkillä. Mie sanoo, että sinulla on nyt vehkeet kunnossa. Ei muuta kuin ura, sulla on puoli minuuttia aikaa starttiin ja nyt kuule. Se psyykka itse semmoisen oikein eläimelliseen raivoon. Ja sitten malliksi nyt vähän se karjas ja semmonen suomalainen leijonan karjas.